Terve. Mä kävin tuolla Lumijoen Varjakassa pilikkimässä ja minä kun en oo kauhean kova kalamies, niin nyt minä sain kyllä itselleni pilikkimisen ajatellen niin elämäni parhaan saaliin. Eli minä varsin punnittin niitä ja sehän näköjään tuo puntari herkes näyttämästä, kun minä taarasin tuon kupin pois siitä, niin siinä on 900 grammaa tuommoista pannukarkiaa ahventa. Niitä on 15 kappaletta, eli siitä voi laskea keskipaino ja suurin oli aika tarkkaa 100 grammaa. Olisiko se näyttänyt 96 grammaa tuo vaaka. Ja minä en edes hirveän kauan pilikkinyt siellä Varjakassa. Semmoiset räikeät värit tuntui pelaavan mormuskalla. Ja siinä mulla oli kärpäsen toukka. Jos ei ollut kärpäsen toukkaa, niin heti herkes syömästä. Ja jotkut sai paremmastikin, niillä oli selkeästi paremmat syötit, mutta sen huomasi, että kun aurinko paistoi, niin kauan kuin aurinko paistoi, niin se söi, kun siellä on lunta jäällä. Että se oli semmoinen, että sille ei ilmeisesti ole valua. Että jos aurinko paistaa, niin silloin onnistaa. Ja ahvenhan on semmoinen, että sitä yleensä pitää jäljestä, eli pitää kävellä paljon, tehdä paljon reikiä. Mutta mulla kävi semmoinen tuuri, että mä menin siihen tuulimyllyn lähelle. Ja yleensä on ollut merellä, että se on ollut vähän syvemmällä tuo kala, mutta nyt ne oli siinä matalalla, siinä enempi oli siinä tuulimyllyyn asti suurin piirtein vähän siitä eteenpäin. Siinä oli semmoinen hyvä rantu. Ja siitä rantaankin päin vielä, missä oli aika matalaa, niin ihmiset sai tuommoista pannukarkiaa appuraa. Ja sieltä syvemmältä ei tullut oikeastaan sen isompia, tai minä en saanut sieltä syvemmältä mitään, kun minä menin sinne myöhemmin. Minä kävellessä tein siihen tuulimyllyn tykö ensimmäisen reijän. Siitä ensimmäisestä reijästä tuli kaikki nuo kalat. Ja sillä lailla, että niin kauan kun aurinko paistoi, niin tuli 14 kalaa, ja sitten iltapäivällä, kun alkoi olla hämärämpää, niin mä kävin siellä muualla ja yhden kerran maistelin jossakin, mutta ei tarttunut. Ja sitten tulin takaisin siihen samalle reijälle, niin siitä vielä yksi sellainen pikkutiri tuli, mikä nyt on jälkikäteen ajatellen olisi voinut päästä takaisin, se oli kaikista pieni. Mutta sitten semmoinen toinen kaveri, niin se käveli siellä ympäriinsä ja se sanoi, että aina 1 ja 2 tuli joka reijästä, että sillä oli kyllä paljon, se oli ollut aamusta asti. Että semmoinen reissu, Lumijoen Varjakka oli nimensä mukainen. Ensimmäisen kerran eläessäni sain mereltä tuommoisen, mitä itse pidän hyvänä saalina. Ei sitä näin yksin ollessa tuo enempää tarvitekaan. Minä rupean fileeraamaan nuo isommat ja nylkemään nuo pienemmät, tai en tiedä fileeraisinko kaikkia. Ja siinä on aika varma, että osassa oli mäti jo, on sen verran pullevaa kalaa, niin minä otan ne mätipussit talteen ja paistan nekin. Nyt on sitä Perämeren kultaa, niin kuin eräs kokeneempi kalamies sanoi, kun se kullan väriseksi oikein paistetaan. Tämmöisiä terveisiä tällä kertaa, eli nyt syö kala, jos vaan aurinko paistaa. Toki voi olla muitakin asioita, mutta noin se nyt ainakin tällä kertaa oli. Nytpä se olisi saalis käsitelty. Minä loppujen lopuksi vileerasin kuitenkin ne kaikki, vaikka eihän semmoisesta ihan pikkuahvenesta, niin ei siitä kyllä jää kerrottavaa, kun se vileeraa. Mutta tuommoista isommasta ahvenesta saa ihan 100 grammosesta, niin mitä melkoisen villeen. Ja siinähän se on saalis. 327 grammaa vilettä ja muutama mätipussi, sillä on 4 mätipussia tuolla. Ja tosiaan niin kuin sanoin, niin olisikohan tässä näköisellä yhtä isompaa vilettä. Taitavat olla tuolla alimmaisina, mutta tuossa nyt esimerkiksi näkyy, niin ihan melkoisen villeen siitä saa tuommoisesta pienehköstä ahvenesta. En tiedä miten se nyt näkyy, mutta tuolla lailla. Että 100 grammosesta minä huhtelen vielä nuo ja pyöräytän ruisjauhon ja suolan seoksessa ja paistan. Ja sitten mulla on vielä oman pellon pottuja. Minä niiden kanssa lapioin ahventa naamariin. Tässä nyt sitten tuosta tulee mulle monta ateriaa. Tulisiko ainakin
Ainakin 4 helposti. Joo, tämmöstä tällä kertaa. Ei muuta kuin hyvää uutta vuotta. Ciao.